Eli Lumonin parvikelasijärjestelmä toimii siten, että täällä reunassa on tämmönen lasi, missä on kahva. Ja tää ensimmäinen lasi on niin sanottu Saranokun lasi, joka aukeaa tänne seinustalle. Tämän jälkeen nämä loput lasit muistaa tässä kiskossa aina tänne reunaan, ja kun se tulee tähän vapautin aukon kohdalle, niin lasi aukeaa. Ja kaikki nämä lasit voidaan kerätä tänne reunaan kasaan. Ja sen jälkeen, kun on haluttu määrä laseja täällä reunassa, niin täältä löytyy tämmönen lukitus kahva, millä laitetaan tänne lasin alareunassa on semmoinen ura. Tää laitetaan tänne uraan ja sen jälkeen remi voidaan kiristää, eli niin sanottu tuulihaka, jolloin lasit pysyvät paikallaan eikä tuuli heittele niitä. Ja sen jälkeen kun halutaan lasit sulkea, niin vapautetaan salpa ja laitetaan lasit paikalleen. Ja parvekkeita löytyy tässä mallissa, niin kun on kahdella sivulla lasit, niin täältä löytyy ja sitten löytyy täältä toiselta sivulta myöskin samalla lailla. Eli otetaan reunimmainen auki ja silloin saadaan loput lasit kerättyä tänne kulmaan kasaan. Parvitelasistuksessa on lasien välissä selkeitä rakoja, eli se on ihan tarkoituksenmukaisesti. Lasitus ei ole vesitiivis, vaan tarkoitus on se, että parvekkeella ilma pääsee vaihtumaan.